Joo, moro moro. Tuolla nyt on. Vanhan turpon pakokäppyrän tuo. Uusi holkki tehtynä. Halka sieltä ulkoa joku 77,7 jotain. Tässähän on tää rako. Kun mittasin sen. Mittasin tuon, niin se on 14 milliä. Semmoinenkin tuli tuossa todettu, kun tätä sovittelin tuohon pakosarjaan kiinni näitä, niin näitä ei ole ihan linjassa. Että kun tuohan on joskus katkennut, toi kannake, niin tuli siihen tulokseen, että näitä puolen millin peltitiivistä, mikä tuon turpeen ja pakosarjan välillä tulee, niin niitä pitää olla kaksi, niin sitten se olisi sun paremmin linja. Se jää pikkasen panteeseen muuten, mutta kyllä tämä nyt aika. Aika jämpi tämä holkki tän on. No. Lähtee sieltä. Ja niin kuin mä en muista. Oliko se aiemman videon tuolta? Tuolta sanoin, niin tosiaan, että tuolla oli kiilottuma ja se oli ihan siitä, juuri se oli vinos tämä kiinnitys. Mut sen pitäisi kyllä sillä tuplatiivisteellä osua aika hyvin linjaa. Eli kun tämä pituus on tämän uuden holkin. Mulla on tämmönen paksuseinämän putkenpätkä. Se on joku 8 senttiä pitkä. Minkä vetäisin koko matkalta sitten samaan paksuuteen, niin onko toi uusi, onko se nyt sitten pari milliä pidempi kuin tää vanha. Että se tiivistyy sinne vähän paremmin niin kuin myös pituussuunnassa ja mitään pyöristyksiä semmosia mä en sit tähän tehnyt tota noin. Kun tuossa koesovituksessa totesi, että ei se tarvitse ilmeisesti niitä ollenkaan. Sitten siellä oli kommentteja tästä pakokäppyrästä. Olet heittänyt se helvetti eteen toisenlainen putki siihen, mut milläs tekee, kun se vippaa toinen. Ton verran sivusuuntaan ja sitten sä pituussuunnassa näin päin. Tää on 9,5 senttiä tää pituus. Eli kun tuolla on se ohjaamo ilmasuodattimen kotelo tässä lähellä about 4 sentin päässä. Ja että se ilmasuodattimen saa vaihdettu, kotelo irti, niin tarvii jouttia vaan. Ei tätä oikein voi pidemmäksi tämän tehdä. Ja helvetimoinen askartelu olisi. Saisi sen ton putken paksuuden verran heitetty sivuun ja sitten vielä niin kuin tolleen oikeastaan vähän eteenpäin. Joo, jos sitten hypätään tuohon garretin puolelle. Tästä oli kans tästä näin, miten tehdä. Mut
Mä tein niin kuin mä suunnittelin, että mä sorvasin tonne 5 millisyvän kolon. Tuohon oli 5-8 tämä pakoaukko. Toi nyt sorvattu 70 milliin. Ja tätä väliolkia tosiaan kun tein, niin siitä putkesta jäi pätkä. Siis torvasi päätyyn 5 millin syvän kauluksen ja tuo täysin sama 7,7 jotain päältä, mutta täältä se on 70. Niin miksi pitäisi vaihtaa osinkossa alkuperäiselläkin sopimaan? Että olisi tehnyt tänne laippaa ja siihen holkkia ja puuteella kiinni. Ei se nyt vaan ihan niin vaan onnistu. Katsotaan jos niin, tässä on vielä semmoinenkin, että laipan akselin keskilinjasta laippapintaan. Tämä mittahan olikin eri kuin tässä alkuperäisessä. Apaat semmoinen 9,5 millilitaa korkeampi. Niin siihen piti tuommoisesta 10 millin prikaasta tehdä korokepala. Ja pikkasen hoikentaa täältä. Mut katsotaan nyt, jos mä pistän toin tuohon. Koitan sattua paikalla, mä pistän koitan sattua kamera tuohon. Pysyisikö se tuossa jalustalla kiinnittämättä sen verran, ettei se tipaa sit pöydälle. Se ei aika kiikunkaan, kun se siinä on. Holkki tuohon. Korokelaippa tähän. Ottaa pakokäppyrä. Pistää se tohon ja mun tarvitsee tähän katsoa pidemmät pultit vielä. Kun se tuli toi pyöräistä 10 milli koroke tohon alle, niin katsoa vähän pidemmät pultit tähän. Pistään tuolla höllästi kiinni nyt vaan tässä kohtaa. Kun noit pitää noit kierteet vielä putsia ja nää pultin kattoja tonne se pinnapultti tehdä. Niin kyllähän tää alkuperäinen käppyrä tähän sopii. Siinä on mitään ongelmaa. Tähän jää 5 milliä rakoa. Turpon pakopesä tää käyrän väliin. 5 milliä toi rako mittasi. Tännehän ei kyllä sit niinku mitään kuusiokolopultin kantojakaan edes mahdu. Sit mahtuisi, jos tuosta turpan pakopesästä tuosta sorvaisi 6-7 milliä pois, niin sit siinä olisi 11-12 milliä rakoa. Sit siihen voisi ajatella jonkun ohuen laipa ja kuusiokolopultin ja siihen holkki helvetimuinen työ. Miksei tuommoisen holkkisysteemillä niin kuin alkujaankin on toimeis. Toi rakenne siellä ennenkin toiminut, niin miksi se nyttenkin toimeis? Tonnekin jää tommonen mukava 5 millin rako tonne pakopesän ja käppyrän väliin.
mitään nyt tarvitsisit muuta kuin katsoa ne pulttihommat kuntoon ja pultata pakosäädä kiinni, osaa turpo irti kerran, niin pultata pakosäädä koneeseen kiinni ja sitten turpo kiinni ja ottaa tämä ahtopesä sitten, kun ensin ahtopesä irti, laitaa toi, saa hahmotettu siihen. Mimmoiset käyresysteemit tähän sitten tarvii tehdä tällä ahtoputkelle? Että sen saa sitten taas luontevasti noin. Kyllähän siellä Andyki oli ehdottanut, että teki sitä käppyrä uusiksi ja V-panta tänne. Koita se perhänä, kun se tuossa turpan tasaa takapinnasta, niin 10 senttiä pituustillaa käytettävissä. Ruppeet tuohon askartelemaan ja teet parit päivät siinä hommiin sen takia, että jostain pikku kilpukohin rakennella. Pitäisi olla kuitenkin jouheva virtauksiltaan ja siisti ulkonäkö. Kyllä toi orkkis on paras. Kerran se mahtuu olemaan siinä. Ei tarvitse semmosia askarilla. Joo. Mä nyt tässä seuraavaksi tosiaan noin pulttihommat tossa katon tsekkaan ja pistän tuon pakosäädän koneeseen kiinni ja sit turpapaikkaan rupeat suunnittelemaan tätä ahtoputkijuttua. Käppyrät on hissata sun muuta. Kyllä tästä. Saa nähdä, miten tämä karretti toimii sitten. Juu, ei katsotaan tää enempää. Tähän kohtaan. Palaa asiaa ja seuraa tilannetta, missä mennään ja mitä tehdään. Juu, heips vaan ja kiitoksia ja